tähän pipoon liittyy kieltämättä just tarinakin. Okay. Ja se on se, että niin, se pipo, joka silloin tehtiin siihen kilpailuun, oli nimeltään päänsärki. Mutta Yle halusi pitää päänsärki ja pipon tämä tekijänoikeudet. Niin. Eli nyt mä tein pipon, joka ei suinkaan ole päänsärkiä, vaan tämä on jäänsärkiä. Ja tätä voi pitää jopa päässä. Asetetaan. Hei, mutta en mä tiennyt, että sä oot toi iso päinen. Mä luulen, että sä oot normaali. Oi, on se. Olen tyytyväinen.